Morjesta! Tervetuloa katsomaan Lyijyn pohdintoja. Minä olen Lyijy ja minä pohdin. Jokaisella meistä on nimi, jota käytetään päivittäin, mutta harvoin tulee mietittyä, mitä oma nimi oikein tarkoittaa. Lapsen nimeämisessä usein otetaan huomioon kulttuuriympäristö, suvun perinteet, nimen yleisyys ja miltä nimi vanhempien korvaan kuulostaa, mutta harvemmin itse alkuperäistä merkitystä lähdetään kaivamaan. Ajattelin tässä videossa käydä läpi 10 yleisintä miesten nimeä ja kertoa, mitä ne tarkoittavat ja mistä ne tulevat. Teen myöhemmin videon naisten nimistä, mutta miehet valitsin siksi, että nähtävästi katsojani ovat aika pitkälti miehiä. Käyn nimien yleisyyttä läpi puhtaasti ensimmäisen etunimen mukaan, jolloin en ota huomioon toisien nimien määrää lainkaan. Ensimmäiseksi nimeksi poimin Suomen yleisimmän etunimen 45 319 miehellä Timo on verrattain yleinen nimi. Timo on lyhennys kreikkalaisesta nimestä Timotheus, joka muodostuu kahdesta sanasta Timao ja Theos, jotka tarkoittavat yhdessä Jumalaa kunnioittavaa. Hyvin yleistä on, että suomalaiset nimet ovat kristillisiä tai viittaavat Jumalaan tai Raamattuun. Lähes yhtä yleinen nimi 45 262 kantajallaan on Juha, joka on johdettu nimestä Juhani. Juhani taasen pohjaa hebrealaiseen nimeen Johannes, joka tarkoittaa Jumala on armollinen. Kolmanneksi yleisin nimi Matti pohjaa myös hebrealaiseen nimeen Mattit Jahuun, joka tarkoittaa Jumalan lahjaa. Suomeen tämä nimi on johdettu Matteuksesta. Matteja on Suomessa 44 321. Kari nimen on saanut 41 047 ihmistä, ja näin ollen Kari on neljänneksi yleisin nimi. Kari alun perin karjalaisena nimenä on lyhennetty versio kreikkalaisesta nimestä Makarios, joka tarkoittaa autuasta sekä onnellista. Tämä nimi ei pohjaa merenkulussa käytettyyn termiin Kari. Skandinavisissa muinaistaruissa esiintyy myös Kari. Tässä kontekstissa nimi tarkoittaa tuulen virettä. Sijalle 5 pääsee Mikko, jonka nimeä kantaa 38 964. Mikko on lyhennys hebrealaisesta nimestä Mikael, joka esiintyy Raamatussa arkkienkelinä. Mikael on kysymys, kuka on Jumalan kaltainen? Antti-nimisiä tallaa maassamme 38 360, ja tämä nimi on johdettu kreikan nimestä Andreas. Nimi tulee sanasta Andros, joka tarkoittaa miehekästä. Seitsemänneksi yleisin nimi on Jari. 38 266 kantajallaan. Tämän nimen keksi kirjailija Jalmari Finne, joka lyhensi sen omasta etunimestään. Ensimmäinen Jari oli Finnen kummipoika, joka nimettiin Jariksi vuonna 1937. Jalmari on muunnos nimestä Hjalmar, joka tarkoittaa kypäräpäistä sotilasta muinaiskandinaaviksi. Jukka todennäköisemmin pohjaa nimeen Johannes, joka, kuten aikaisemmin Juhan kohdalla käytiin, tarkoittaa Jumala on armollinen. Jukkia on Suomessa 34 515. Sijalle 9 nimien yleisyydessä pääsee Mika, joka on lyhyt versio nimestä Mikael, joka samoin kuin Mikon kohdalla on kysymys, kuka on Jumalan kaltainen. Mika on käytössä nimenä myös Japanissa, jossa se on naisen nimi. Ruotsissa Mika on sukupuolineutraali. Suomessa Mikoja on 33 764. Markkuja taasen Suomessa on 33 634, ja näin ollen se on Suomen kymmenenneksi yleisin nimi. Markku on johdettu roomalaisesta sodan jumala Marsista. Mars oli myös viljelyksen suojelija. Tässä oli 10 yleisintä miesten nimeä ja niiden merkitykset. Teen vastaavan videon myös naisten nimistä, ja jos tämä video saa yli 10 tykkäystä, niin teen lisää videoita nimistä ja niiden merkityksistä. Kommentoi ihmeessä, jos oma nimesi mainittiin ja jos haluat tietää omasta nimestä enemmän. Ja muistakaa totta kai tilata kanava, niin teet minut oikein iloiseksi.
Näin joulun kunniaksi tilaajamääräkin on noussut yli 10. Se on minulle vielä iso luku. Mutta tässä kohtaa ei muuta kuin näkemiin.